Antero Hynynen, Suomen kokeneen tainyrkkeilijä, Muay Thai. Mutta aina välillä kysytään, tai pari kertaa on tässä viime aikoina kysytty vähän siitä mun salihistoriasta, treenihistoriasta, kuinka monella eri salilla mä oon treenannut, ja samoin myös sitten Thaimaan osalta, että miten mä Thaimaassa on käynyt, että millä saleilla mä yleensä käyn siellä. Mä ajattelin tässä videossa nytten jakaa mun salihistorian ja ehkä vähän sitten alustaa kanssa seuraavan videon aihetta, mikä sitten, missä käsitellään salin vaihtoa ja siihen liittyviä tekijöitä. Mutta tosiaan mä aloitin thainyrkkeilyn 98 Combat Academyllä. Ja olin siellä Jomot Kietan Isakin valmennettavana. Aina vuoteen 2000 asti, jolloin Jomot sitten lähti Kompatilta ja perusti kaapelitehtaalle oman salin King of the Ringin. Menin Kompatilta sitten Jomhodin perässä kaapelitehtaalle ja kaapelitehtaalla on sitten ollut sen jälkeen hyvin hyvin pitkään. Vieläkin tänä päivänä valmennan kaapelitehtaalla, vaikka nyt onkin perustanut oman Muay Tribe-salin Helsinkiin. Tosiaan siellä kaapelitehtaalla olin Jomhodin valmennuksessa vielä kolmisen vuotta. 2003-2004 Jomhod palasi takaisin Thaimaahan. Ja silloin se sali jäi vähän tyhjän päälle. Mulla oli valinnan paikka edessä, että vaihdanko mä itse seuraa vai mitä mä teen. Silloin mä mietin, että olisiko mun pitänyt palaa Kompatille takas, mutta se ei enää tuntunut omalta paikalta. Ja toinen vaihtoehto sitten Helsingissä olisi ollut HTPC. Siihen aikaan mä olin jo kilpaillut aika paljon ja HTPC oli paljon mun kilpavastuksia. Mä en oikein kokenut sitä, että se on mielekästä mennä sinne ja sitten toisaalta Se ei vaan tuntunut itselle oikealta, että mä olisin jättänyt King of the Ringin tyhjän päälle. Et mä olin sitten siinä vaiheessa aika paljon treeninveto- ja valmennusvastuussa, kun Jomot lähti menemään. Totta kai siellä oli muita kavereita, ketä kanssa pyöritti sitä toimintaa, miettisi Janne ja pari muuta, kenen ansiosta seura silloin pysyi pystyssä ja näin. Mutta tosiaan mä menetin sitten mun ensimmäisen valmentajani siinä yhteydessä, kun Jomhod lähti Suomesta. Sen jälkeen tutustuin Mika Pietilään maajoukkueen kautta. Olin päässyt jo maajoukkueeseen siinä vaiheessa. Ja sitten rupesin käymään Porvossa treenaamassa Pietilän opissa noin kerran, välillä kaksi viikon aikana. Ja siellä sitten, mä olin kanssa useamman vuoden, niin mukana siellä Porvoon treenikuvioissa Mikan opeissa. Kiitos Mika Pietilä siitä, että olet auttanut meikäläistä matkalla eteenpäin. Ja samoihin aikoihin sitten alkoi mun ensimmäiset Thaimaa-reissut. 2003 mä olin Bangkokissa MM-kisoissa ensimmäistä kertaa mukana ja myös ensimmäistä kertaa Thaimaassa. Ja se reissu jätti mun jälkensä. MM-bronssin lisäksi niin mulla tuli halu päästä, sieltä tuliaisina tuli halu päästä takas Thaimaahan ja tutustumaan tarkemmin, että miten se homma oikeasti toimii täällä lajin kotimaassa. Mulla oli joku käsitys, mä tiesin, että Jomhod oli aikanaan treenannut kämpillä ja se tarkoitti, että juostaan paljon ja treenataan kaksi kertaa päivässä, mutta mulla ei ollut oikeasti ymmärrystä siitä. Ei ollut semmoista omakohtaista kokemusta. No, sitten mä rupesin käymään Thaimaassa joka vuosi välillä useamman kerran, aina kuukausi kerrallaan joskus enemmän. Pietilän Mika sit suositteli mulle Thaimaassa sellaista Sitjeton nimistä kämppiä, mikä oli kuuluisa
ottelijasta ja valmentajasta myös. Valmentaja, joka oli Jotun Senanan, nykyään edesmennyt, lepää rauhassa. Hän oli valmentanut useita mestareita. Ja yksi näistä mestareista oli Samar Paijakarun. Myös voitti ammattilaisnyrkkeilyn maailmanmestaruustittelin aikanaan. Hän oli legendaarinen ottelija ja oli hienoa päästä treenaamaan samalla salilla, missä Samar oli treenannut. Ja itse asiassa siellä treenatessa niin Samar välillä tuli myös käymään siellä salilla. Treenasin siellä Kick-nimisen kaverin valmennuksessa ja tutustuin häneen tosiaan Mikan suosituksella. Ja valmennus oli tosi hyvä. Sen lisäksi Thaimaassa totta kai mä kävin Jomhodia moikkaamassa Phuketissa. Ja silloin ensimmäisen Thaimaan reissulla, kun menin sinne, niin Jomhodilla ei ollut mitään omaa salia siellä. Eikä paikkaa, missä hän valmensi, mutta hän suositteli mulle kokeilemaan siellä yhtä toista salia, missä sitten treenasin sen Phuketin reissun ajan. Jotenka Thaimaassa päädyin sitten treenaamaan siellä Sitjedongilla sen tilanteen johdosta ja tykästyin siihen. Rupesin käymään siellä sitten useammalla Thaimaan reissulla. Myöhemmin Jomhod sai sitten Katapiitsille pestin yhteen saliin, missä tuli sitten kanssa käytyä treenaamassa välillä. Mutta pääasiassa mä kävin aina siellä Sitetongin salilla mun Thaimaan reissulla. No siinä sitten jossain vaiheessa, Sitetongin sali oli jo vähän niin sanottu menettänyt ne parhaan päivän hohtonsa, että Jotong ei enää valmentanut siellä, oli kyllä siellä mukana salilla ja häntä näki siellä päivittäin, mutta ettei enää ollut aktiivisesti valmentamassa eikä myöskään siellä enää ollut niin paljon aktiiviottelijoita, että enemmänkin vaan turisteja, niin kuin minä, oli siellä treenaamassa paljon. Se ei sinänsä haitannut niin kauan, kun mä olin Kikin opissa. Mutta sitten Kik lähti yhdessä vaiheessa sitten Singaporeen pidemmälle valmennuspestille. Et siellä oli niin raakaita tarjouksia, että se kannatti ottaa. Ja se tarkoitti sitten, että siellä Sitetongin salilla niin ei ollut mulle oikein enää samalla tavalla tarjolla hyvää valmennusta. Ja sitten toisaalta ei myöskään niin hirveästi hyviä treenikavereita, että pääasiassa niin toisia ulkomaalaisia. Ja niitähän mä löysin joka salilta ja sitten totta kai myös sitten Suomessa pääsee treenaamaan ei-thaimaalaisten kanssa paljon. Niin sitten sit tuli semmoinen paikka, että okei, nyt pitäisi keksiä jotain uutta, että Sitjetong ei nyt enää oikein toiminut. Kävin sitten erilaisilla saleilla kokeilemassa Bangkokissa ja Hua Hinissa, totta kai Phuketissa. Kävin myös Jomhodin uudella salilla, mikä oli Naiyan Beachillä. Ainoastaan se salin elinkaari oli kovin lyhyt, että se oli vähän syrjäinen paikka, niin se ei löytänyt asiakaskuntaa. Ja se ehti siellä olla ehkä yhden vuoden ajan, minkä aikana mä edin siellä käydä itse kerran treenaamassa Jomhodin kanssa. No sitten mä löysin Mr. Kopin kautta thaimaalainen kaveri, joka Suomessa järjestänyt monta thainyrkkeilyiltamaa, niin löysin sitten sieltä Chonburista yhden salin, missä sattumalta oli silloin valmentajana Kunsuk-niminen kaveri, ketä vastaan olin aiemmin otellut Suomessa. Ja oli hauska mennä sitten hänen valmennettavakseen, kun tunsin kaverin jo entuudestaan. Ja olin sitten siellä Chonburin salilla treenaamassa myös sitten useamman vuoden mun Thaimaan reissulle. Ja mitä sitten Suomen päässä tapahtui, tosiaan siinä vaiheessa, kun olin ollut siellä Porvoossa Pietilän opissa jo useamman vuoden, niin sitten Porvoosen oli alkanut muodostua se oma kilpaporukka ja kasvamaan sinne. Silloin oli Ville Aalto, Jere Flinkman oli siellä nousevia tähtiä ja sitten totta kai siellä oli myös muita, Tiia Winberg ja näin. Niin Pietilä rupesi enemmän sitten panostamaan totta kai omiin
valmennettaviinsa treeniaikaansa ja mulla jäi sitten lähinnä, mä jäin sinne sitten vähän niin kuin treenikaverin ja sparrikaverin rooliin. Ja kävin sitten siellä Porvoossa vielä jonkin aikaa sparraamassa ja treenaamassa. Sieltä sai hyvää treeniseuraa, mutta et niin kuin valmennuksellisesti se rupesi sitten ajan kuluessa ehtymään. Mutta mä olin ehtinyt jo siellä oppi tosi paljon Mikalta ja kuten aikaisemmin sanoin, niin on tosi kiitollinen siitä Mikalle, että otti mut sinne hänen oppiinsa silloin aikanaan, kun oli niin sanotusti tyhjän päällä, kun Jomot lähti Suomesta. Sen jälkeen jonkin aikaa keskityin sitten treenaamaan omatoimisesti. Valmensin King of the Ringillä niin lupaavista ottelijan aluista itselleni treenikavereita. Ja sainkin vietyä niitä sitten niinkin pitkälle. Ojan takaisin Jaakko voitti Suomen mestaruuden. Joona Hulmi niin voitti B-sarjan maailmanmestaruuden. Ja totta kai monia muita siellä oli kans mukana kuvassa, että SM-karkeloihin asti päässyt muun muassa Hanna Fernelius ja muita kavereita myös. Ja siinä vaiheessa mulla rupesi olla jo sen verran sitä omaa kokemusta ja osaamista. Mä pystyin toimimaan siellä omatoimisesti, mutta totta kai mä edelleen kävin Thaimaassa hakemassa sitä valmennustreenikokemusta lisää. Ja sitten vuonna 2008 Suomeen tuli vaimonsa kanssa lomalle Prasong Jongsuren, eli Pai, ensimmäistä kertaa. Ja hän tuli sitten yhteisen tuttavan kautta niin King of the Ring-salille vetämään treenejä sillä lomareissullaan ja tutustuttiin sitten. Ja kuinka ollakaan parin vuoden päästä Pai muutti vaimonsa kanssa Suomeen, jonka jälkeen sitten ollaan Pain kanssa tehty yhteistyötä tähän päivään asti, että Pai nykyään valmentaa King of the Ringillä edelleen, mutta myös Muay Tribe-salilla. Ja Pai sitten oli mun valmentaja pitkään aina siihen asti, kunnes mulla tuli loukkaantuminen, jonka seurauksena nyt on ollut pidemmällä treenitauolla. Polvi on leikattu ja se rupeaa olemaan hyvällä mallilla, mutta edelleen kuntoutus on käynnissä ja on sen leikkauksen jäljiltä ollut erinäköisiä ongelmia, mistä ollaan pikkuhiljaa selviämässä. Mut joo, siis tässä lyhyesti mun treenitaustaa, millä eri saleilla mä oon ollut ja missä olen nykypäivänäkin. Eli nykypäivänä edelleen vaikutaan King of the Ring seuran treeneissä, käyn valmentamassa siellä ja sitten totta kai omalla Muay Tribe-salilla. Ja ennen sitä on ollut ainoastaan yhdellä salilla Suomessa, Combat Academissa. Ja Thaimaassa pitkään Sidetong oli mun sali ja Sidetongin jälkeen John Buri. Siinä sivusta totta kai on Jomhodia käynyt tapaamassa ja kokeillut pari ja muuta salia, mutta pääasiassa mä oon aina treenannut samalla salilla. En tiedä, onko tästä mun salihistoriasta jollekin jotain iloa, mutta tässä on ainakin hyvä pohjustus mun seuraavaan videoon, missä käsitellään salin vaihtamista ja siihen liittyviä asioita. Jos sulla on muuten jotain kysymyksiä, mitä sä haluaisit esittää mulle thainyrkkeilyyn liittyen, niin laita tulee kommenttiin tai sähköpostiin info@muaytribe.fi ja mä vastailen parhaani mukaan. Kiitos kun oot mukana ja jos tykkäät, niin paina sitä tykkää-painiketta ja näitä videoita saa jakaa ja liittykää mun video, Muay Tribein videokanavaan. Hyvä, kiitos.